tässä on töihin menossa ja tuota reissu on ohi. Kaappiaspäivät ja jatketaan liikkeelle tuossa hommia ja näin nikkeästi. Siinähän tosiaan niin pomolle niin pomohaakeennätys on ollut ennen niin jotta 3 kilon luokku, niin tai minun pomohan on mehtämies. Toinen esimies niin on mehtämies, niin ihan täysin, että ei se oikeastaan kalahommia niin tota niihin panostakaan, mutta tota ajateltiin siinä, että pitäähän sillekin nyt haakke haapelle suohan vähän enemmän kokkoja. Näin ja vähän spintupailla näette, että miten se siihen tota kalaa haaki ottaa, niin siinä on tosiaan semmonen 3-4 metriä vettä ja tota fast sinkki, spintupain fast sinkki, niin siimon piehen ja nää sanoo, että puotoppa tuohon, nakkapa tuohon reikkä ja nakkas ja spintupain kun pies pohja, niin pari 3 kellasliikettä, niin pam! Ja siinä olisi hyvä ollut ilmen nähdä, kun vapaa nutkahti. Vapaa meni mutkalle ja tota ilmen muuttui miehen kasvolla ja pomolla ja sanoi, että nyt teillä on joku. Mistä niin on. Ja tuota sieltä tuli 111 senttinen 10,5-kiloinen haaki. Että siinä tuota 10 kerran homman heittämällä ja toista kertaa elämässä ne on nakkeli niin sanotusti spintupailla nyt, että valaako pinkki, valaketa ja pinkkiä ja mitä siinä nyt olikaan. Vereenä, mutta semmonen pinkin värinen spintupai, tavallinen karvapyrstönen ja tuota se on haaki tullut kudulta jo ja se on kudun jälkeen neläkäinen, niin se on ollut vissiin sillä montussa syömään hommissa. On sen verran lihava kyllä, että on syönyt. Tankannut ihan hyvin itsensä ja tota se tota niin pitää kahtoa jossain vaiheessa, on mulla nahala sitä nahala hommat, niin kahtoa laittako seuraavan kalajaksoon sitten tota niin pätkee siitä. Mutta ei tässä sen kummosempia. Ja tuolta pottukalastaa ryhmästä voi tuota käydä kahtamassa kuvan siitä haavesta, jos haluaa. Ja suoltaan laittaa tuonne Instagraminkin pottukoiran kuvan siitä ja näin nikkeestä. Mutta näin se spintupäin vaan, niin Spintupai näytti tehonsa. Mitenkä se kevät haaveli, niin toimi. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Pitää jatkoa tästä töihin ajelua ja palataan asiaan seuraavassa videossa.